Dobo on uusi koiraharrastuslaji, jossa yhdistyy liikunta ja hauskanpito koiran kanssa. Dobo-harjoitukset kehittävät koiran keskittymiskykyä, ketteryyttä ja tasapainoa sekä vahvistavat koiran syvää lihaksistoa. Ihmisen Dobo-harjoittelusta saamat edut ovat muun muassa vahvemmat lihakset, lihaskestävyyden kasvu sekä parempi kehonhallinta, tasapaino ja koordinaatiokyky. Dobo-harjoituksissa käytetään Agility Egg-fysiopalloja, jonka koko valitaan koiran säkäkorkeuden mukaan. Eri kokoisille palloille on erilaisia ohjaajan tekemiä liikkeitä. Osa liikkeistä tehdään myös niin sanotulla lörpällä tai puolipallojen avulla. Dobossa käytettävät pallot on valmistettu paksummasta materiaalista kuin perinteiset ihmisten jumppapallot. Ne kestävät jopa 400 kilon painon. Pallon muoto on koiralle sopiva, eivätkä tassut luista pallon päällä. Dobossa on kolmenlaisia liikkeitä: koiran tekemiä, yhdessä tehtäviä ja ohjaajan tekemiä. Dobo-harjoittelu aloitetaan aina lämmittelyliikkeellä ja kaikki harjoittelu tehdään aina täysin koiran ehdoilla. Koiraa ei myöskään pakoteta mihinkään liikkeeseen. Harjoiteltaessa palloa tuetaan aina niin, ettei se pyörähdä koiran alta. Dobo-tarvikkeita sekä lisää tietoa Dobosta löytyy Koirakoulu Kompassin verkkosivuilta.